Jesper Karlsson TPS:llä. Voitokas viikko takana. Suomen Cupissa kaatu Kaapo ja ykkösliigassa MP. Tuosta on varmaan aika hyvä jatkaa eteenpäin. Joo, on kiva jatkaa ja tärkeää, että saatiin se ensimmäinen voitto sarjassakin. Et noit voi pitää sellaisena peleinä, mitkä pitää voittaa, mutta ei sitä silti kuulu vähätellä. Ei voittaminen ole helppoa ja nyt saatiin tulokset ja lähdetään sitä peliesitystä parantamaan kanssa. Niin, tiukan taiston kautta tuli se voitto MP:stä, tärkeä ensimmäinen kotivoitto. Miten sinä sitä peliä vielä tarkemmin analysoisit? No oli aika nihkeä peli pallollisesti, ettei oikein saatu omaa peliä rullaamaan. Mutta positiivisena se, että puolustettiin hyvin mun mielestä ja oma boksi suojeltiin tosi hyvin. Että se pallollinen peli, sitä pitää parantaa, liikaa ehkä virheitä. Ja tietty se kelikin voi siihen vähän vaikuttaa, mutta 3 pistettä on tärkein. Ja jos me tollaisia pelejä pystytään hoitamaan, niin sarjan mittaan se tulee olemaan tärkeä. Ehdottomasti juuri näin. Miten Jepa sun oma rooli tuossa keskikentällä? Tässä on joukkue uudistunut, pelitapa uudistunut, niin miten oot oman roolin siitä keskikentältä löytynyt? No nyt se alkaa pikkuhiljaa asettumaan, että meillä on paljon hyviä pelaajia tuohon keskikentällä. Ja mulla oli se, piti lähteä pieneltä takamatkalta, kun melkein koko preseason oli loukkaantunut, mutta nyt alkaa vihdoin tuntuu melkein normaalilta. Ja myös toi uusi pelisysteemi, sit kun me saadaan se loksahtamaan paikoilleen, niin tulee olemaan varmaan tosi toimiva. Ja itsekin niinku tuntuu, että alkaa löytää paikansa. Jepä, sä oot tässä TPS:n nykyjoukkueesta nyt pisimpään yhtäjaksoisesti Tepsiä edustanut pelaaja. 6. kausi nyt sinulla edustusjoukkueessa. Vahvasti on tosiaan mustavalkoinen joukkue uudistunut, niin mitä sä sanoisit, minkälainen porukka teillä on kasassa? No, niin kuin kaikki tietää, niin nuori porukka, mutta mielestäni meillä on tosi paljon laatua. Ja tossa on paljon pelaajia, joilla on mun mielestä potentiaalia pelata niin kuin tosi hyvä kausi. Ja sit, no, toivottavasti Tepsis ensi vuonna Veikkausliigassa vielä parempi kausi, mutta niin kuin, kyllä mä tykkään meidän joukkojen rakenteesta ja siitä, että meillä on myös joka pelipaikalla kilpailu. Että se pitkä kausi, niin se tulee toivottavasti tuomaan meille semmoiseen kilpailuedun. No, seuraavaksi kausi jatkuu nyt keskiviikkona sitten PK35 vastaan. Siellä on keskikentällä sinulle kova taistelupari Daniel Rantanen, viime kaudelta Tepsistä tuttu pelaaja. Niin mites Dani pidetään aisossa? No, ei anneta vapaa mistä 40 metriä lähempää meidän omaa maaliin. Mutta Dani on hyvä pelaaja, tulee varmaan hyvä vaan. Hyvä, oikein paljon kiitoksia ja päätsemppiä keskiviikon matsiin. Jes, kiitos. Hei meidän Tepsi!